IPK-hyökkäjä Jaakko Heiskanen. IPK:n viimeinen runkosarjaottelu päättyi juuri äsken siinä Uleborgin aikoo voi pidemmän korren jatkoajalla maaleen 7-6. Miksi tuli tappio? No vähän annettiin ihan kaverille siimaa siihen alkuun, että se on 5-1 vähän vaikea lähteä sitten pelaamaan. Että vähän huono alku, ei ehkä oltu ihan valmiina ja kaveri halusi tärkeitä pistetä niillekin, niin ehkä se alkoi vähän siinä. Oltiin vaisuja. Oma ketjusi oli tänään vireessä, teitte 5 maalia ja itse viimeistelit 4 maalia. Lohduttaako se tässä tilanteessa? No ei se lohduta pätkän verran, että aina kun hävittää, niin ei se nyt hyvälle tunnu, mutta tietysti saatiin yksi piste, että saa nyt nähdä, riittääkö sitä kotiin etuun vai ei. Että se nyt ratkee viikonloppuna sitten, että missä aloitetaan play. Kevättä kohti mennään, niin mukava päästä taas kunnon pelejä pelaamaan.